Mä olen Tuula Haatainen, olen ehdokkaana sosiaalidemokraattien listalla Helsingistä. Olen kansanedustaja, koulutukseltani sairaanhoitaja ja valtiotieteen maisteri. Mulla on perhe, kaksi aikuista lasta ja pieni lapsen lapsi. Suomeen tarvitaan muutos. Me tarvitaan muutos tasa-arvo- ja oikeudenmukaisuuden puolesta ja sen puolesta, että ympäristöasioihin suhtaudutaan vakavasti. 14.4. ratkeaa se, kuka on suurin ja johtava puolue. Ja se pitää tehdä ensin ja sen jälkeen katsotaan, millä hallituspohjalla ja miten mennään eteenpäin. Mä olen pitkään tehnyt työtä, mutta mä oon tämmönen ikuinen sillä tavalla optimisti, että mä uskon, että yhteiskuntaan osallistumalla voi vaikuttaa. Mä olen itse valinnut tämän tai tullut tähän, että mä olen niin kuin politiikassa mukana kansanedustajana. Ja omalla tavallani haluan viedä eteenpäin maailmaa Suomea ja maailmaa sellaiseksi, että se voisi olla kaikille hyvä paikka elää. Minä arvostan sitä, että monet ihmiset tekevät toisenlaista työtä, mutta meitä kaikkia tarvitaan. Mutta mä olen valmis siihen, että lupaan toimia oikeudenmukaisuuden, tasa-arvon, lasten, vanhusten, naisten oikeuksien puolesta ja ympäristön puolesta. Suomi muuttuisi tasa-arvoisemmaksi. Suomessa otettaisiin suunta, jossa luotetaan siihen, että me voimme myös turvata sen, että kukaan ei koe tullensa jätetyksi, heitetyksi syrjään. Ja se on se meidän johtava ajatus. Ja tämä on se syy, miksi minä haluan tehdä työtä sosiaalidemokraattina ja tehdä tässä, näissä vaaleissa myös työtä.